Hyvää joulua ja tervetuloa tänne itse Korvatunturille. Olemme tällä hetkellä täällä itse keittiössä. Aletaan tekemään täällä näin pipareita. Se oli meidän tämän päivän plääni ja aloitettiin näyttää vähän tälle vaiheelta ja tehdään pipareita. Ja meillä on muutama tonttu tuolla taustalla. Mut jos sä näet jossain täällä kohtaa niinku Bobon taustalla, niin pistä ehdottomasti peukkua. Me aletaan nyt tekemään pipareita ja nauttikaa toivottavasti tästä videosta, katsokaa perheen kanssa ja tälleen näin. Toivottavasti nautitte ja Pukki alkaa tekemään joulumuorin kanssa tuolla kameran toisella puolella. Niin jeesaamassa vähän tuossa kameran anssa, koska Tonttu on tekemässä hirveellä vauhtilla niitä lahjoja, tai oikeastaan mitä nyt ikinä teemmekään, en tiedä. Mutta eiköhän lähety pipareiden tekemiseen. Let's go. Okei, eli seuraavaksi otetaan täältä nämä itse piparit kakkutaikina. Laitetaan se tähän noin ja Pukin pitää nyt ottaa lukulasit sitten käyttää, koska Pukki ei muuten ymmärrä yhtään sitten, että mitä tuossa lukee. Otko se? Pukki laittaa lukulasit päälle. No niin, nyt on Pukilla lukulasit päässä ja Pukki alkaa lukea, mitä tässä pitää tehdä. Okei. Aha. Okei. Noniin. No selväksi. Aletaan sitten tekemään pipareita. Revitään tämä pussin aukiastaan ja eiköhän niistä hyviä tule. Joulumuoren lempi. Pipareita. Noin. Lataan täältä myös näkysti. Aivan. Ei enää tarvitse ehkä lukulasia. Vaihdanpa lasit loppuun. Avataan tämä pipari ja laitetaan se puhas noin. Tätä on levitelty hyvin tätä taikinoa. Niin mun pitää tehdä. Noin. No niin, joulupukki piti vaihtaa lasit. Nyt on siellä lukea. No mutta, mitäs nyt seuraavaksi? Pistetään tämän tänne näin ja... No niin, joulumuori on tuossa minulle pienen neuvoja. Sanoi, että tosta pitää vähän kauluta, eteessä vähän taakse. Ei mitään häsää, teknisiä ongelmia. Tarttava tähän käyn tuhmalla päälle ja käyttelee tätä väärää tarkoitukseen, mutta ei siitä sitten enempää. Pukki aina kerran kaikkea. Sitten kaulitaan tätä näin tässä näin ja tästä tulee ihan hienoa. Muistakaa sitten kaulia vähän eri suuntaan, koska että tästä tulee tasainen ja nätin näköinen piparkakku taikina. Sitä pitää näin hienosti levitellä aina eri suuntaan, vai mitä, muori? Kyllä. Kyllä. Joulumuorihan auttaa kyllä Pukkia tässä hommassa. Pukki on vähän vähemmän kyllä tätä hommaa tehnyt, mutta ei sillä väliä. Onko tämä muori sinun mielestäsi oikein kokoinen, vai tehdäänkö tästä vielä ohuempaa? Vähän ohuempaa. Vielä vähän ohuempaa. Nyt kyllä tekee mieli aivan älyttömästi kyllä keksiä. Pakko syödä keksiä. Oikein omarta. Olla hyvä. Meidän uskollinen pieni poronen. Haluatko sinä vähän piparia? Ole hyvä koira. Hyvä koira. Pukin uskollinen toveri. Kyllä meillä tämmöisiä pitää olla vähän tällä Korvatunturilla, koska ne antaa meille iloa ja tuo posteja vähän niinku teille tarkkailemaan töitä tuolla liikenteessä. Ja jos teette koiria, niin muistukoon se, että on Pukilla pulaisia. Se on kuule se juttu. Minne on yksi uskollisimmista koiristamme, mitä meillä on Korvatunturilla. Onko sillä 13 vuotta ikää? Se on meidän vanhin koira täällä. Ihana koira. Siellä koiran kanssa leikitään. Ihana koira. Pukki. Okei, seuraava osio. Pukki on nyt levittänyt tämän piparin joka suunnasta sopivasti joulumuorien tarkkailun vieressä. Ja sanottu, että tämä näyttää erinomaiselta. Voi olla pieniä reikiä tuolla, mutta he vaan paikalla. Jos on niin, nivisten jo. Mutta Pukki nyt aina tekee omalla tyylillä ja niin kuin Pukin myös. Joulumuori sanoi, että nyt saa laittaa tikkuukot tonne noin ja eiköhän laiteta ne noin. Ja unohdin tässä aivan kokonaan, että pitää peltikin tuoda tähän pöydälle.
odottakaa hetki. Tässä näin on meidän pelti. Laitetaan tuo sivulle ja tuo pelti siihen, niin tämä piparkakku-ukkeli ei lähde karkuun. Otetaan nyt tämä kiltisti tästä pukki, nyt yrittää saada se pelille. Noin. Katsokaa kuin hieno hän on. Komia nuori mies. Laitetaan tänne pelille ja jatketaan hommaa. Seuraavaksi otetaan possu. Possu on hyvin uskollinen. Hänen nimensä on Sami. Sami possu. Ette varmasti kuule yhtään mitään. No mutta tässä on Sami possu. Sinne menee Sami. Tässä näin pukki alkaa tekee pikakelauksena nyt näitä piparkakkumuoteista vähän pipareita ja pysytetään aina yhteisessä kohtaa aina, kun mä hypytän mielenkiintoista. Let's mennään. Noniin, tässä on itse joulumuori ja siinä joulumuori ihan vieressä meitä avustaa ja pikakelauksena mennään eteenpäin. Oi ei, siellä on jalaton mies. No mutta, kaikki pitää ottaa mukaan. No mutta, tämä on ensimmäinen pelillinen ja tämä sitten lähtee tuonne uuniin. Joulumuori nyt tässä pienessä avustuksessa laitetaan uuni päälle. No niin, uuni laitettiin juuri päälle ja muutamassa sekunnissa se meni täysin 200 asteeseen. Kerropas joulumuori, että kauanko tämä pitää olla täällä? 7 minuuttia. 7 minuuttia tämä nyt on tuolla noin ja meillä on piparkakkutaikinaa tässä vielä ja toinen pelillinen tulee aivan juuri. Hienoa. Sinne menee toinen satsi, joten tehdään lisää. No on pakko kyllä syödä tämä palanen. Tämä on erittäin hyvältä. Hienoa. No mutta, Pukki voi sanoa, että se on kuule ihan hieno. Antaa mennä vaan. Voi olla myös 2 joulumuoria, mutta 1 ukkeli ottaa mukaan. Mahtavaa. Hienoa. Täällä on toinen pelinen tulossa ja täällä ensimmäistä peltiä otetaan ulos. Joulumuori auttaa vähän tässä näin ja hienolta näyttää ja makoisilta nämä meidän piparimme. Siellä on kaiken näköisiä ja kaikenlaisia piparkakkuukkoja. Noniin, nyt on 2 pelilliset siellä niin menemässä. Toinen on tuolla pöydän päällä ja toinen on siellä uunissa, mutta tässä välissä tehdään vähän glögiä. Joulumuori on tässä vähän pienenä apukätönä ja laittaa sinne vähän sitä glögiä. Näyttää erinomaiselta. Mitä sitten tehdään seuraavaksi joulumuori? Katsotaanko vettä? Aivan mahtavaa. Sinne menee sopivasti nyt vettä. Ja sit kaadetaan ihanasti pukille mantelia. Saa laittaa aivan reilusti, Pukki tykkää mantelista. Pukki tykkää mantelista. Minulle ei kyllä kiitos, mutta ei haittaa. Nyt on juomat valmiina, annetaan niitä vähän aikaa sen jäähtyä ja odotetaan, että meidän piparimme menevät valmiiksi. Siellä näyttävät hyvin menevän. On ollut nyt siellä muutaman minuutin. Voin sanoa, että alkaa näyttää hyvältä. Tässä on muutamia pipareita ja näyttävät erinomaisilta. Toivottavasti joulumuori ei nyt huomaa, että minä otan tästä nyt yhden. Ihan semi-hyviä. Syökää, Pukki tykkää. 5/5. Katsotaan, onko piparit valmiina. Meidän ihana pieni hurtta. Ihana, pieni koiranen. Kyllä. Mutta tässä on näköjään meidän piparit ja näyttävät erittäin hyvältä. Ja siellä on vähän pienesti, hyvin pienesti, ihan pikkuriikkisen tummentunut pipari. Mutta eiköhän aleta joulumuori koristelemaan niitä. Näyttäisi nyt siltä, että nyt alkaa koristelu ja glögin juonti. Just like it should at Yuletide. The parcels are all under the tree, right where they should be. Soon everything is Christmas-fied. Disney bonafide. No mutta, nyt pitää sanoa se, että piparit on valmiita. Olemme nyt ne laitettu ihan täysin valmiiksi. Ja nämä on nyt tossa
katettuna pöydälle. Laitetaan nämä viimeiset piparit tänne, asetellaan pöydälle. Siinä oli pipari, siinä oli jouluukkeli ja siinä on joulumuori. Sinne menee hienosti ja niin edelleen. Näyttävät todella hienolta nämä piparit. Katsokaa vaikka itse. Sanokaa MP:lle, mikä teidän mielestä on kaikista hienoa tuolla kommenteissa. Ja niin edelleen. Mutta joo, pitää sanoa tuolle joulumuorille kiitokset tästä, että tehtiin tämä video. Kiitos todella paljon, että sain käyttää teidän keittiötänne. Ja piparit maistuvat erinomaisilta. Olivat erittäin hyviä ja Pukki tykkäsi. Mutta pistäkää ehdottomasti peukkuu tälle videolle, jos tykkäsitte. Ja näittekö te missään tällä taustalla Boboa? Jos näitte, niin kertokaa kommenteissa missä hän on, koska olen aivan hukassa hänestä. Tai Bobo on aivan hukassa, en tiedä kyllä missä Bobo liikkuu, että kertokaa kommenteissa, että löydän hänet. Mutta joo, hyvää joulua kaikille ja koirakin täällä haluaa toivottaa teille hyvää joulua. Siellä hän menee. Mutta joo, pistäkää ehdottomasti peukkua ja jos olet tältä kertaa, ho ho ho!